Terve. Puukko Boulevardin Purppura Palatsi ja se on Session Luudalla keikka viikonloppu edessä. Tästäkään ei tule varsinaisesti My Day, vaan tästä tulee enemmänkin niin sanotusti Double Feature. Minähän tein tosi pitkään lähes ainoastaan studiohommia, että vasta nyt viime aikoina on palannut myös keikoille. Noin viikonlopun keikat tehdään erävesiyhtyeen kanssa, joka on varsin erikoinen kombinaatio rockia, poppia, funkkia ja jopa aika paljon räppiä. Eräveden kanssa on tuo historia meillä menee niin, että kävin tekemässä heidän debyyttilevyn tuossa viime keväänä ja homman piti olla siinä, mutta sittenhän nämä rupesikin soittelemaan perään, että jatkettaisiko bestiä hieman ja lähtisin mukaan myös keikoille. No nyt näitä keikkoja on sitten tehty. En tiedä sitä, miten pitkään bändi haluaa jatkaa sessiorumpalin kanssa vai pestaavatko jossain kohti sitten vakiorumpaliksi jonkun nuoren kikkopään pojanjolpin. Viikonlopun ensimmäinen veto on Vantaalla, Bar Rock Bear, ja rumpujen osat mennään snadisti riskillä, koska käytän talon settiä. Omat symbolithan meillä toki lähtee mukaan. Ykkösvirveliksi otetaan Saari 6,5-tuumainen koivuvirveli ja kakkosvirveliksi Pearlin pikkolon. Ja perinteisesti pedaalit, kapulat ja in-earit ynnä roippeet. Siinä on meikäläisen spesiaali settilista. Olen tuonne pistänyt itselleni aina biisien alusta vähän muistutuksia, että jos tuleekin kesken keikan aivan karmea blackout. Olen merkinyt myös Klikin kanssa soitettavat biisit, joita ei tässä setissä ole kuin 3. Loput biisit mennään ihan niin sanotusti paljaalla. Ja sitten lähtee vielä yksi salkullinen rautaa. Siellä on 2 kappaletta virveliständejä, 1 extra standi, tuoli. Ja ilman extra klämppiä minä en lähde mihinkään. Tämä on pelastanut minut pinteestä niin monta kertaa. Kun tuota tavaraa nyt kuitenkin tuon verran on lähdössä mukaan, niin julkisilla ei tänään liikahdeta. Ja kyllä, minulla on katossa peilipallo. Bileet. Täällä päässä alkaisi olla siis kaikki valmista ja bändi on tulossa hakemaan minut ihan kotiovelta. Mutta siihen on kyllä vielä pari tuntia aikaa, joten nyt sitä sitten ototellaan. Jos vaikka kuuntelis nuo biisit kerran läpi. Se menee. Juste. Missään ei mitään tapahdu, mutta laitoin omani jo valmis. Korjasin juuri lattiatumista. Ja haitsun ja tadaa. Mitäs minä sanoin? Setti on läjässä ja paskat kamat. Nyt taikatemppu. Kallion punkkarista tulee esiintyvä taiteilija. Alkaa. Valmis. Thank you.
suoritettu ja pikainen poistuminen mestoilta. Näin toimii rokkitähden. Kotona. Tuo illan keikka oli vähän tuommoinen in and out -tyyppinen juttu, että sinne ei jääty paljon ylimääräistä kuppaamaan. Kaikesta hässäkästä huolimatta se itse keikka sitten oli kyllä varsin mainio, ja aikaisesta soittoajasta huolimatta, niin siellä oli oikeastaan aika hyvin myös jengiä, mikä on aina kiva. Seuraavaksi meikäläinen nykäsee nämä keikkakuteet pois päältä, heittää falafelit uuniin ja ottaa neula ja langan käteen, sillä keikan tiimellyksi tästä minun kravaatista on yksi ommel revennyt. Rock and roll. Heipä hei. Se on lauantai ja tänään noista eilisestä 4 bändistä 3 jatkaa Kotkaan. Joten ei muuta kuin päivä 2 käyntiin. Heippa Frank. Kotkassa ollaan ja yhtä jäsentä vajaa erävesimiehistö. Mia. Moikka. Mikko. Hello. Basso Tinja. Ja rumpu Ninja. Himassa. Vähän sählinkiähän se oli tämäkin päivä, mutta niinhän ne keikkareissut on aina. Kaikesta kuitenkin selvittiin kunnialla ja hymyssä suin. Ja näin on keikat hoidettu ja nyt alkaapi rumpalin viikonloppu. Heippa!